Siunataan kannettu uhri. Taivaan Isä, me kiitetään siitä, että sä siunaat meidän seurakunnan varoja. Kiitos siitä, että on saatu omastamme antaa ja sä siunaat jokaista antajaa. Kiitos siitä, että saadaan rukoilla sun johdatusta meidän varojen käyttöön ja kiitos siitä, että autat, että meiltä ei puutu, ei meidän seurakunnalta ja ei myöskään seurakuntalaisilta mitään, mitä me tarvitaan. Sun nimessä, Herra. Ja kiitos, Herra, siitä, että me saadaan tänään ylistää sua armon päivästä. Kiitetään siitä, että Jumala, sä oot todella hyvä. Sä oot hidas vihastumaan ja nopea leppymään. Kiitos, Jumala, siitä, että sä annat Kristuksen ristintyön tähden meille meidän syntimme anteeksi. Kiitos, Jumala, siitä, että sä rakastat meitä valtavasti. Herra, me pyydetään, auta meitä tässä hetkessä pysähtymään ja hiljentämään meidän sydän, kuulemaan sitä, mitä sä tahdot tänään meille puhua sun sanas kautta. Kiitos siitä, että sun läsnäolos tuo elämään syvemmän merkityksen. Ja kiitos siitä, että sä haastat meitä pyhitykseen ja kiitos siitä, että me ei tarvii eikä me voidakaan yksin pyhittyä, vaan se on sun henkes ja sanas vaikutusta meissä, sun läsnäoloa meissä. Herra, syvennä, Herra, sitä työtä meissä, jokaisessa mitä sä teet. Kiitos siitä, että sä tahdot ottaa meidät kaikki sun käyttöös. On meidän kanssa nyt ja ikuisesti. Jeesuksen nimessä. Amen. Mun täytyy sanoa heti alkuun, että tämä teksti, mitä me tänään luetaan ja käydään läpi, on haastava. Se haastaa minua itteeni ja uskon, että se haastaa myös sinua. Mun tarkoitus ei ole lyödä ketään mun sanoilla, mutta toisaalta mä en myöskään halua laimentaa Jumalan sanan opetuksia, koska silloin Jumalan sana ei pääse täysin toteutumaan, siitä se terä tavallaan tylsyy. Jumalan sana on kuin kaksiteräinen miekka ja se viiltaa joskus syvälle sydämeen. Mutta Jumalan tarkoitus on silloinkin hyvä. Hän haluaa auttaa meitä. Hänen sanansa haavoittaa meitä, mutta myös parantaa. Luetaan Matteuksen evankeliumin luvusta 5. Jakeesta 21. Jakeeseen 26. Mä käytän tässä kirkkoraamattua vuodelta 1938. Te olette kuulleet sanotuksi vanhoille, älä tapa, ja joka tappaa on ansainnut oikeuden tuomion. Mutta minä sanon teille, jokainen, joka vihastuu veljensä, on ansainnut oikeuden tuomion. Ja joka sanoo veljelleen, sinä tyhjänpäiväinen, on ansainnut suuren neuvoston tuomion. Ja joka sanoo, sinä hullu, on ansainnut helvetin tulen. Sen tähden, jos tuot lahjaasi alttarille ja siellä muistat, että veljelläsi on jotakin sinua vastaan, tai sisarellasi, niin jätä lahjasi siihen alttarin eteen ja käy ensin sopimassa veljesi tai sisaresi kanssa ja tule sitten uhraamaan lahjasi. Suostu pian sopimaan riitapuolisi kanssa niin kauan kuin vielä olet hänen kanssaan tiellä, ettei riitapuolesi vetäisi sinua tuomarin eteen ja tuomari antaisi sinua oikeuden palvelijalle ja ettei sinua pantaisi vankeuteen. Totisesti minä sanon sinulle, sieltä et pääse ennen kuin maksat viimeisenkin rovon. Vihan tunne ei ole aina pahasta. Se voi parhaimmillaan olla suojeleva tunne. Kun meitä tai meille tärkeitä ihmisiä kohdellaan väärin, kun meidän omia rajoja tai meidän läheisten rajoja rikotaan, niin on ihan normaalia kokea siitä suuttumusta. On tervettä kokea vihan tunteita
esimerkiksi lasten hyväksikäytöstä tai terroristien hirmuteoista. Apostoli Paavali sanoo Efesolaiskirjeessä luvussa 4 jakeessa 26, vihastukaa, mutta älkää syntiä tehkö. On siis eri asia vihastua ja eri asia tehdä syntiä. Raamatussa meille kerrotaan Jumalasta, joka välillä vihastuu meihin ihmisiin. Viha ei ole kuitenkaan Jumalan olemuksen olennainen ominaisuus. Raamatussa ei sanota Jumala on viha, siellä sanotaan Jumala on rakkaus. Jos ei olisi olemassa pahuutta, Jumala ei olisi vihainen. Mutta koska Jumala rakastaa meitä, hänen luotujaan, hän on vihainen, kun hänelle tärkeät ihmiset kohtelee toisiaan epäoikeudenmukaisesti ja julmasti. Vihan tunne ja suuttumus on mahdollista kanavoida vastuullisesti. Vihan tunne voi antaa meille rohkeutta rakentavaan toimintaan. Mutta kuitenkin viha voi helposti johtaa myös syntiin. Ihmisluonto on heikko. Siksi on yleensä hyvä antaa suuttumuksen tasaantua ennen toimintaa. Luetaan uudelleen jakeet 21 ja 22. Te olette kuulleet sanotuksi vanhoille, älä tapa, ja joka tappaa, se on ansainnut oikeuden tuomion. Mutta minä sanon teille, jokainen, joka vihastuu veljensä tai sisareensa, on ansainnut oikeuden tuomion. Ja joka sanoo veljelleen tai sisarelle, sinä tyhjän päivänä on ansainnut suuren neuvoston tuomion. Ja joka sanoo, sinä hullu, on ansainnut helvetin tuleen. Kun Jeesus sanoo tässä, te olette kuulleet sanottavan, mutta minä sanon teille, hän ei luo vastakkainasettelua vanhan testamentin ja itsensä välille, vaan asettaa vastakkain fariseusten ja kirjanoppineiden tulkinnat vanhasta testamentista ja hänen oman arvovaltaisen vanhan testamentin tulkintansa. Tämä on hyvä pitää mielessä, kun me luetaan näitä Vuorisaarnan kohtia, missä Jeesus luo tällaista kontrastia. Jos Jeesus siteraa vanhaa testamenttia suoraan, hän käyttää semmoisia ilmauksia kuin kirjoitettu on. Mutta tässä hän sanoo, että te olette kuullut sanottavan, mutta se tavallaan, että mitä vanha testamentti oikeasti sanoo, niin ei välttämättä ole aina sama, mitä sitten tulkitsijat sanoo. Tämä käsky älä tapa voidaan kääntää hebreasta myös älä murhaa. Mooseksen laissa tietyistä rikoksista, kuten murhasta, langetettiin kuolemantuomio. Ja siellä on myös sodankäyntiin liittyviä kohtia. Mä en tässä sen enempää puutu kuolemantuomioon ja sotimiseen ja niihin liittyviin eettisiin kysymyksiin, mutta tyydyn ainoastaan toteamaan, että kristityillä on erilaisia käsityksiä asioista. On niitä, jotka kannattaa kuolemantuomiota ja niitä, jotka vastustaa ja niitä, jotka ajattelee pasifistisesti, että mitään armeijaa ei tarvita ja niitä, jotka ajattelee, että joskus sota voi olla oikeutettu. Mutta joka tapauksessa nämä fariseukset ajattelivat, että se käsky on täytetty, kun noudatetaan lain kirjainta. Mutta Jeesus opetti, että se, että me ei murhata ketään, ei ole vielä oikeata käskyn täyttämistä. Jeesuksen mukaan vihanpito ja loukkaavat sanat rikkoo jo lain henkeä vastaan. Käsky oikeata täyttämistä on elää rauhassa, ei riidoissa toisten kanssa ja olla hyvän tahtoinen, ei pahan tahtoinen. Tämä tyhjänpäiväinen tulee aramean sanasta raka. Kirkkoraamattu vuodelta 1992 kääntää senkin hölmö. Se on ihan hyvä käännös. Voitaisiin kääntää myös sä oot idiootti. Ja tällä sanalla ilmaistaan toisen ihmisen ajattelukyvyn halveksintaa. Ja sitten tämä kreikan sana mooros, hullu, niin tällä ilmaistaan toisen ihmisen luonteeseen ja persoonaan kohdistuvaa halveksuntaa. Ja nämä sanat itsessään ei tässä ole se ongelma,
Ystävyyteen voi kuulua hyvän tahtoista leikinlaskua, joka sisältää nimittelyä, mutta ongelmana on tässä niin kuin toisen ihmisen mitätöinti ja hänen arvonsa kieltäminen. Ja vihaisilla sanoilla on usein nimenomaan tarkoitus satuttaa toista. No tämä ei kuitenkaan tarkoita sitä, etteikö tämmöinen konfrontointi eli vastaan-asettuminen olisi joskus tarpeen. Jos on erimielisyyksiä, voi olla tarpeen nostaa erimielisyydet esiin. Totuus on tärkeämpää kuin semmoinen epäaito sopu. Aikuisuuteen kuuluu se, että me annetaan kritiikkiä ja me opitaan kritiikistä. Ja kun me luetaan Jeesuksen toiminnasta, hän itsekin osoitti suuttumusta ja hän nimitteli kirjaoppineita ja fariseuksia muun muassa sokeiksi oppaiksi ja tyhmiksi. Sille, että jos meidän Herra kerran sanoo niin meidän pitää ymmärtää se, että mistä on kyse. Jeesus ei ollut vihainen narsistisen loukkaantumisen vuoksi, vaan hän oli synnin ja epäoikeudenmukaisen toiminnan vuoksi vihainen. Mutta meidän kohdalla usein on henkilökohtaisesta mielipahasta siitä, että just minua on loukattu. Jeesus ei tässä tarkoittanut sitä, että vihaiset sanat olisi yhtä paha asia kuin murha, mutta murhan takana on vihanpito. Käskyä älä tapa ei ole vielä sillä perusteella noudatettu, että vielä ei ole verta vuodatettu. No tässä ei mun mielestä Jeesus kuvaa niinkään kovenevia rangaistuksia. Hän käytti usein opetuksessaan hyperbolaa, eli tämmöistä tahallista liioittelua, että hän teki sen kautta asiansa tavallaan selväksi. Eihän inhimillinen tuomioistuin voi tuomita ihmistä sisäistä kokemuksesta. Että jos mä oon vihoissa jonkun kanssa, niin ei oikeus siitä langeta tuomiota. Eikä suurineuvosto Sanhedrin juutalaisten korkea oikeus langettanut tuomiota siitä, jos sanoo toista, että sulla ei ole kaikki kunnossa. Ja sitten Jeesus käytti tässä tätä sanaa Gehenna, joka käännetään sanoilla helvetin tuli. Se oli Hinnomin laaksossa oleva kaatopaikka, jossa poltettiin roskia. Ja siitä paikan nimestä tuli kiertoilmaus iankaikkiselle rangaistukselle. Ja kyllä Jumala on armollinen siitä, että jos me joskus ollaan sanottu loukkaavia sanoja, niin me voidaan saada anteeksi, totta kai. Mutta vaikka siitä vihanpidosta ei nyt ihan oikeasti vielä joutunut oikeuden eteen, niin Jeesus opettaa, että moraali lähtee jo sisäisestä suhtautumisesta toisiin ihmisiin. Hän muistuttaa siitä, että Jumala näkee ja tietää kaiken, että me ollaan vastuussa meidän asenteista, meidän puheista, meidän toiminnasta. Luetaan jakeesta 23 jakeeseen 26. Sen tähden, jos tuot lahjasi alttarille ja siellä muistat, että veljelläsi tai sisarellasi on jotakin sinua vastaan, niin jätä lahjasi siihen alttarin eteen ja käy ensin sopimassa veljesi tai sisaresi kanssa ja tule sitten uhraamaan lahjasi. Suostu pian sopimaan riitapuolesi kanssa niin kauan kuin vielä olet hänen kanssaan tiellä, ettei riitapuolesi vetäisi sinua tuomarin eteen ja tuomari antaisi sinua oikeudenpalvelijalle ja ettei sinua pantaisi vankeuteen. Totisesti minä sanon sinulle, sieltä et pääse ennen kuin maksat viimeisenkin rovon. Tässä Jeesus ottaa 2 esimerkkiä oman aikansa ihmisten elämästä, ihan käytännön elämästä. Toinen on temppeli Jumalan palveluksesta ja toinen oikeudenkäynnistä syytetyn näkökulmasta. Jeesus sanoi, että on parempi sopia välit yhteisön kuuluvan lähimmäisen kanssa, kun tulla Jerusalemin temppeliin uhraamaan Jumalalle. Ja Jeesus varoitti siitä, että ei ole aina viisasta viedä asioita oikeuteen asti. Mikäli antiikissa tuomitulla ei ollut varaa maksaa, hän joutui vankeuteen. Ja vankilassa oli hyvin hankalaa hankkia tuloja, joten ilman hyvän tahtoista ystävää tai sukulaista velkaa oli mahdotonta maksaa. Tässä on siis käytännön asia ihan taustalla. Ja me voidaan soveltaa tätä nykyaikaan siten, että on parempi sopia välit toisten kristittyjen kanssa, kun käydä esimerkiksi kirkossa Jumalan palveluksessa. Ja että on järkevämpi sovitella toisen osapuolen kanssa ennen oikeudenkäyntiä, kun hävitä tapaus sitten käräjillä.
Nicky Campbell, anglikaani pappi, toimi ennen pappisuraa lakimiehenä ja hän on sanonut näin. Näin monia tapauksia, jossa molempien osapuolten kannalta olisi ollut parempi selvitellä asiat ilman tuomareita. Että aina ei ole yksinkertaisesti viisasta. Vihanpito voi johtaa ystävyyssuhteiden, avioliittojen ja perheiden särkymiseen ja monenlaisiin ongelmiin yhteisöissä. Ja meidän väliset kaunat vaikuttaa myös meidän jumalasuhteeseen. Ja meidän on siksi elintärkeää selvitellä meidän välit toistemme kanssa. Aina kun se on mahdollista. Paavalikin sanoi, että eläkää rauhassa kaikkien kanssa, mikäli se teistä riippuu. Meidän edesmennyt kirkkokunnan johtaja Erkki Verkkonen on sanonut, kuinka voimme odottaa, että ihmiset uskovat julistukseemme sovituksesta, ellemme itse elä sovinnossa keskenämme. Hän puhuu viisaita sanoja. Meidän tulee pyrkiä sovintoon silloin, kun me ollaan itse loukattu jotakuta toista, ja myös silloin, kun joku toinen on loukannut meitä. Meidän tarvitsee pyytää anteeksi Jumalalta ja myös toisiltamme aina, kun siihen on tarvetta, ja meidän tulee antaa anteeksi. Anteeksianto on prosessi, se voi olla kivuliaskin prosessi, mutta se alkaa siitä, että mä tahdon antaa anteeksi. Ja Jumala siunaa sen prosessin, kun pyydetään häneltä apua siihen, hän siunaa sen prosessin ja me pystytään käymään läpi ne kaikki kivuliatkin tunteet, mitä siihen liittyy ja antamaan todella anteeksi. Ja hän on armollinen, hän ymmärtää meidän ihmisten heikkoutta, hän tahtoo tukea, hän tahtoo auttaa. Puhuminen auttaa, kunhan meillä on hyvää tahtoa toisiamme kohtaan. Käydään yhdessä rukoukseen. Herra Jeesus Kristus, kiitos siitä, että sä rakastat meitä niin paljon. Herra, me pyydetään, että meidän seurakunta saisi olla turvallinen yhteisö, missä me voidaan katkaista loukkaantumisen ja loukkaantumisen kehä. Jeesus, me pyydetään vapauta jokainen meistä kaikesta katkeruudesta, anteeksiannon tuomaa iloon ja vapauteen. Kiitos Jeesus siitä, että sä kannoit kaikki meidän synnit ristille. Myös sen, että me on loukattu toisiamme ja myös sen vihan pidon. Sä oot sovittanut kaikki meidän synnit. Herra Jeesus, me pyydetään raivaa kaikki esteet sun siunauksen tieltä. Poista se, mikä pidättää sun kirkkautesi ja sun rakkautesi ilmestymistä, sun hyvyyden ilmestymistä meidän seurakunnassa, meidän paikkakunnalla ja kaikkialla aina maan ääriin asti. Auta meitä olemaan avoimia sun henkestyölle. Jeesus, anna meille rohkeutta pyytää anteeksi ja voimaa antaa anteeksi. Anna meille rohkeutta selvitellä meidän välit. Anna meille voimaa vapautua siitä, mikä sitoo. Herra, me pyydetään, että sä opetat meitä jokaista käsittelemään meidän tunteita aikuisella, kypsällä tavalla. Auta meitä elämään sovinnossa keskenämme. Auta meitä julistamaan sovintoa lähellä ja kaukana. Jeesus, me ylistetään sun pyhää nimeä. Olkoon sun nimesi kiitetty, korotettu ikuisesti. Kiitos Herramme. Kiitos, että me tänään saadaan olla sovinnon pöydässä. Pyhää ehtoollista nauttia. Kiitos siitä, että sä tahdot vahvistaa meitä tämän leivän ja viinin kautta myös. Ja me saadaan yhdessä sitä nauttia. Ollaan yksi seurakunta. Sun nimessä, Herra. Aamen.